Joo, Scalan historia lähtee vuodesta 1956. Ollaan kotimainen toimija täällä Etelä-Pohjanmaalla. Valmistetaan ikkunoita ja ovia Suomen markkinoille sekä Ruotsin markkinoille. Meillä Scalalla laatu on tietysti ihan yksi avainasioista. Me mitataan tai varmistetaan meidän laatua useilla satunnaiskokeilla päivän aikana eri tuotantolinjoilla. Sen lisäksi laatu vaikuttaa meidän jokaisen tuotannontekijän palkkaukseen. Me mitataan sitä, että miten me saadaan asiakaspalautteita takaisin suhteessa siihen, miten paljon me ollaan toimitettu lähetyksiä. Tulevaisuudessa laatuasiat näyttelevät entistä isompaa roolia. Nimenomaan puhutaan ikkunoista ja ovista. Voidaan ajatella, että perinteisesti ikkunat ja ovet on mielletty enempikin rakennustarvikkeeksi, joka on ollut osa talon rakennetta, mutta tänä päivänä ihmiset käyttää enempi ja enempi aikaa siihen, että mietitään, että minkälaiset ikkunat ja ovet me oikeasti siihen meidän kotiin me halutaan ja mitä ominaisuuksia me niiltä vaaditaan, ja sitä kautta se laatu nousee koko ajan tärkeämmäksi asiaksi. Ikkuna- ja ovi-alalla ollaan menty energia-asioissa eteenpäin, hurjia harppauksia edellisinä vuosikymmeninä. Ja oikeastaan kaikki harppaukset liittyy eristyslasielementtiin ja siihen tekniikkaan ja teknologiaan, mikä eristyslasielementeissä on tapahtunut. On tullut erinäköisiä pinnoitteita, kaasuja, lasien määrää on lisätty, lasien paksuutta ja niin edelleen. Ja uskon, että myös tulevaisuuden innovaatiot liittyy nimenomaan niin eristyslasielementtiin. Scalan tulevaisuus näyttää erittäin kirkkaalta. Viime vuonna tehtiin laaja strategiatyö tuleville vuosille. Ja siinä meillä on keskiössä tietysti me ihmiset, mutta myös tehtaat, laitteet, tuotteet. Tavoitteena on, että meidän asiakkaat on entistä tyytyväisempiä ja ykköstavoitteena on olla alamme halutuin brändi.